No niin, morjesta vaan taas. Tänne jatkan tätä Food Draftia. Tosiaan se viime Food Draftia, koska se on ihan huikeita palautetta ja muutenkin tämä kanava kasvaa ihan loistavasti. Eli mä en voi kiittää teitä tarpeeksi, mutta silti iso kiitos teille kaikille. Ja niin, tosiaan viimeksi me voitettiin noin 2 matsia. Tänne me sitten toivottavasti päästään ihan päätyyn asti ja voitetaan draft. Ja sitten avataan ne pakat. Mutta tosiaan mä näytän tiimi tässä vielä nopeasti. Eli tällainen, eli siellä on Sif Higuainia, Messiä, Tiff Ronaldo penkillä, jonka mä toivon toisella puolella. Sif Di Maria, Iniesta, kaikki on ihan jees tiimi, ei mikään ihan paras, mutta kuitenkin aika hyvä mun mielestä. Ja joo, lähdetään vaan matsiin pidemmittä puheitta. Huhhuh, full BPL tiimäkövät näyttää. RP Tsehi ja Inform Kostaa, Staritsia, Ysilias, Mindstrikeri ja niin edespäin. Aika paljon Informia tuolla oli myös. Mut katsotaan miten käy. Okei, sieltä tuli heti supersupina Cristiano Ronaldo ja Luis Suarez ei hyvältä näytä nyt mun kannalta. Ja totta kai. Ronaldo pistää, hyvä veto oli, ei voi mitään, sinne menee, ei, miten se Ronaldo pääsee, mä en saa pidettyä sitä mitenkään mun järkyttävillä toppareilla, ei voi mitään. Okei, nyt on lämmitelty, otetaan mun Ronaldo kentälle, eli Higua vastetaan Ronaldoon, otetaan myös Neymar, ja Messi tulee tohon Camiksi, nyt lähtee tosi pelit. Mä en ottanut vielä kunnolla, mutta nyt pelataan tosissaan. Työtti oman Ronaldon kentälle, nyt on mun vuoro ottaa omani. Katsotaan miten käy. Ei voi! Toi Ronaldo toi tekee ihan joka paikasta. Ronaldo! Nyt näytät kaikkes! Ronaldo! Ja jes! Kyllä! 3-1 kaventaa! Cristiano Ronaldo! Jaha! Siis toi Ronaldo, se on huijausta. Ihan oikeesti. Ronaldo 4 maalia. Ei sitä voi pitää kiinni. Ei mitenkään. No niin, mun Ronaldo... Ei... Rakitic! Yes, 5-2. Kiva juttu, ei tolta maalitte mitään ja olipa hieno maali vielä kaiken lisäksi. Mut joo, saati ainakin jotain takaisin. En mä tiedä. Neymar! Ei! Ei, miksei se voinut mennä? Ois se tullut yksi ihan hieno maali. Messi, Neymar ja hei, come on! Siis come on, onks toi RPG joku jumala? Nyt se sitten menee sinne, boom, ihan siisti maali. Mitä mä teen sillä enää, 5-3, 90 pelattu. Saatiin sentään se yksi ihan hieno maali, mutta eipä se paljon lohduta enää. Okei, ja 5-3 peli päättyy, otettiin turvaan, ei voi mitään. Välillä käy näin, GG. Joo, tossa näette matsin tilastot, 16 vetoa mulla, vastustajalla 7, kyllä se jotain kertoo. Katsotaan mitkä pakat saadaan, tuskin mitään kauhean hyviä pakkoja. Jumbo Premium Cold Pack ja Premium Cold Pack, eli 15 tonnin ja 7,5 tonnin pakka. Joo, toivotaan jotain hyvää. Avataan toi 15 kompakka eka. En tiedä minkä takia se eka, mutta laitetaan ohjaa niskan taakse ja toivotaan. Okei. Non-rare. Taski. Sitten vielä 7,5 tonnin pakka. Ei varmaan tuu mitään. Ei tullut mitään, joten ne pakat oli siinä. Mut joo, itseään muuta. Painhemmista tykkäysnappia. Tilaa kanavassa, et on vielä tilannut. Somet löytyy tuolta alhaalta. Ja niin, ei siinä oikeastaan muuta. Tilaa kanava. Itseään muuta. Se on morjens.